Tervehti, eli hyvät katsojat. Vuorosun uudisähitys Karjalan websendä suomen kielellä. Teidän kielon minä toimittajista Anastasia. Alussana lyhyesti pia aiheluis. Ilo värtsi hätä puksu, mittus tovii risti kansua kuvua juo sanua on vienan karjalaisil. Sil oli omistettu Olga Karlovan luvendo. Nuori karjalainen Andrei Panomarev on kiinnostunut karjalaisesta kulttuurista ja musiikasta. Omil käsil mies asui jouhikon. Tänä päin pitkyy aikaisen karantinan jälle savata rakohan neroloin taloi. Siihen suohu tuttavuo anuksalaisen neroniekoin osuttelu. Kesäkuun kuvinden tostu päivän tiedoluen mukaan Karjalas koronavirusan tartundan sai 538 hengiä. Enin voimatunnuttu 18 ollah Petroskoilpäi, Mujohjärven piiris voimatui 4 hengiä, Suojärven piiris 3, Bielomorskas on 5 voimatunnuttu, 2 segeras. Yksin hengin voimatui pitkäs rannas Sordavalanda kondu pohjan piiris, 2 voimatunnuttu oldih nostamas Valgen kosken vesivoimalua, 1 voimatunnuh on Venian dorogat laitoksen ruodai. Karjalan piemies alle kirjutti käskyn kuduan mugah paikallisil vaihto ruodajil pida olla ruovus ei vähimpi kuudu. Karjalan ulkopuolelpäi tullusil vähimpi myöllih 2 kuudu. Kaikkeda Karjalas koronavirusan tartundan sai piele 862 hengiä, tervehtyi 328. Joka päiviä Karjalas luoji tahlias 1000 koronavirussu testua. Uusi laboratori on avattu Kemin keskusbolničas. Karjalas jatketa rajoituksen heittämisty. Piemiehen käskyn mugah on avattu vesikulgu Vienan merdy myö, Solovetskoin suorille da Luodugoa myö, Valamoin suorille. Lisäksi rahvahal suovu matkustua Karjalua myödä kävvä pohodoih palatkoin kel. Tänä vuonna koronavirusan periä suomalais-venäläinen kulttuurifoorumu pietäh internetan kautta. Muisen pietoksen luojittih molempien muualloin hallitukset. Suomalais-venäläinen kulttuurifoorumi on päätetty järjestää internetin välityksellä. Päätöksen syynä on muun muassa epätietoisuus koronavirustilanteen kehittymisestä Suomessa ja Venäjällä syksyyn mennessä. Foorumi pidetään aikaisemmin ilmoitetun aikataulun mukaan, eli 1.–3. lokakuuta 2020. Sen ohjelma ja sisältö tarkennetaan kesän aikana. Tällä hetkellä on jo tiedetty, että kulttuurifoorumi aloitetaan avajaisistunnolla, minkä jälkeen pidetään musiikkialan teemaseminaari, luovien alojen teemahuone ja lukuisat hankeneuvottelut. Elokuussa käynnistyy kutsujen lähettäminen ja osallistujien ilmoittautuminen virtuaaliseen tapahtumaan. Hankeehdotusten vastaanotto on jo lopetettu. Olemme saaneet 89 hankeehdotusta. 75 hankeehdotusta on tullut suomalaisilta ja 14 venäläisiltä. Ja suomalaisiin hankeehdotuksiin me olemme nyt ainakin tähän mennessä saaneet yli 240 vastausta. Ja venäläisin hankeehdotuksin valitettavasti vain 1 vastauksen suomalaiselta. 23 aluetta nyt on antanut omat vastaukset ja yhteensä 125 venäläistä organisaatiota lähetti omat vastauksensa. 63 suomalaista toimijaa osallistuu tähän työhön ja 125 venäläistä toimijaa. Ja 30. kesäkuuta me sitten saamme tietää jo, ketkä venäläisistä toimijoista sitten pääsee tähän foorumin varsinaiseen toimintaan. Ja lopputulokset, siis koko tästä valmistelutoiminnasta, me sitten nähdään elokuun tilastotiedoissa. Pohjaisien käsiruodon neroloin identiteetti niminen projektu jatkuu. Sen pia tarkoitus on auttua neroniekkoi heidän bisnesan kehittämisessä. Jo puolen vuoden aikaa projektan pidäjät ruotah täytty vägiä. Mitä täksi päiviä on suodu aikaa? Siksi nähti meidän toimittaja Jelizaveta Makarova, pagisi Svetlana Kolčurinan ja Aleksei Cikarevan kel.
Светлана Кольчурина ом эхо себрен охендай да активини найне, кудам кехи той тап карян рахи хидин культурат. Нюгитхен охендап ут проектат, мичен пять сегент ом абута да мастерили кехи той та ичезы бизнесат. Проект развития идентичности северных ремесел. Похьюждин кязи тёдин идентитет проектат мётегим Карелия CVC программан тугеле юхтыс, медим партнёр одинке Карела спей да сумами спей. Иче проект ом оги тут бизнесан кехи той тусы Радан махтан алавехис. Кайк мютедам миша радан махтом тяргит кайтам. Юхтас полос пианеца ум культуран ельгисту сенпала. Той же полос пианеца вип олда хювен рахатулан да апута да кихитойте регионан экономикат. Светланан апуник радас ум карян активист Алексей Цикарев. Хянын пя ась проектас ом пиде да сидат сусетман, сомин мастеридинке. Хил ом тах тарата мединке, а мё мугажу олам ихастусиш ваяхта да стедул да махтойл. Hanke oli rakennettu siten, että tämän vuoden, että sen alussa keväällä meillä oli suunniteltu tutkimus, eli käsityöläisten kysely, ja sen pohjalta kehitettävä tutkimus käsityöalan tilasta Karjalassa ja Suomessa. Ja sitten myöskin kevään lopulla ja kesän alussa me suunnittelemme koulutusohjelmaa, jota tarjoamme käsityöläisille molemmin puolin rajaa. Tämän hankkeen alussa meillä piti tehdä tutkimus, ja minun mielestäni tämä tutkimus on sinänsä oikein hyvä lähde sitten päätöksentekijöille, käsityöläisille ja muille kiinnostuneille ihmisille. Ja se kuvaa, minkälainen tilanne on käsityöalalla rajan molemmin puolin rajaa sekä Suomessa, Pohjois-Pohjanmaalla ja Pohjois-Karjalassa että myöskin Karjalan tasavallassa, eli tämän hankkeen suorittamisalueella. Ja toisaalta me halusimme kuvata, minkälainen profiili on keskiverto käsityöläisellä tällä alueella ja mikä koulutus on käsityöläisillä, minkä ikäisiä he ovat, mitkä ovat heidän bisnesten muotoja ja niin poispäin. Eli se profiili, jonka saimme selville. Проект Радашкандеп вел как свод, да теген дойт ом вел эээн. Той не опент, планет из тех, кто ее сюгзел. Медя озу тебе не един сатусет, мё тедиш там мёхимба. Елизавета Макарова, Виталий Полтинин, Елена Мельникова, Вести Карела, Петруской. Карелан келес лёйду эйо шому а чому а ристикан зантабуа да улгонягюа кувуа юа сануа да санондуа. Сих нехты оли пагинуа Ольга Карлван Лувендол, кудаман пиди Карелан келен коди. Карелан келес кимнастуннуат мелихювел юхтютах Лувендолоих зуман каути. Кунделамах Ольга Карловуа керевюй сури йоу курахвасту Карелан тазаваллас тверин алвехес да суомес пейги. Itse olen oikein ruoti, jotta karjalan kielen koti on tämän kevyen aikana pitänyt montakin luventoa. Olen ottanut osua tähän opassa lasta karjalaksi luventosarja, kumpaista piti Natalia Antonova. Sain siitä tovistuksenkin. Niin, se viimeinen opassus oli Jelena Ruppijevan Livin Karjalua opasti, niin olen oikein ruoti. Tätä pitäisi ruotua jatkua, olko korona tai elkä olka. Se on kyllä hyvä. Luvendon nimeksi pandih viinan karjalainen on kuin mi justih sanundu. Olga Karlova saneli, mittu zi sanoida sanundoi käytetäh viinan karjalaiset, kun su paistah ristikansas da hänen tavas. Oli paginua sihnehgi, kuin mi sanoi luojitah. Tuo vaikka on kuin mi justih, on semmoinen sanonta, millä voit kuvata negatiiviselta puolelta ristikansua. On kuin mi justih öllöstökki, on kuin mi justih älviskö, tai mie olen kuin mi justih avvoisuu, sanoo Livin karjalainen. Niitähän on oikein äijän, niitä synonymia, samanmerkityksellisiä sanoja. Niin vaikka viisasta voit sanoa hajukkahaksi, mielöväksi,
järkeväksi, maltavaksi, toimikkahaksi ihmiseksi, piäkkähäksi, tolkukkahaksi. Niitä adjektiiviä, kun on oikein äijän. Samoin sitä samaa viisahutta voi kuvata sanonnalla, vaikka hänellä järki hyvin juoksuu, hänellä on hyvä pää, semmoisilla. Siitä vastakohta se tyhmä on hajutoin, on pahapäin, on höperö, on pöykiä, on hölmö, on tolkutoin. Sillä nyt jo järki ei juokse nukkua iellä, vaikka näin voit sanoa. On semmoinenkin sanonta, että järkiä piehän lussikalla annettiin, a kapussalla otettiin. Ei ole hajua piässä. Eli näitähän on oikein äijän. Niin... Nyky Karjalan kielen kodi on kesälomal. Luvindeluen pidemistu jatketaan jo syksyllä. Oli aigu, kun su karjalaisille ei suonnut paista omal kielellä. On hyvä mieli, kun nykyi on liisinnyt nuordu, kudua tahtotah olla karjalaisinnu, da kiennytäh omih juurih. Kostamuksalainen Andrei Panamarev kuuli karjalan kieldy, kun su oli lapsinnu. Hänen bobu da diedjoi paistih livvikse, ga itse Andrei ei paissuh. Hänen kinnostus karjalaisih kultura halgavui muzikas, kuusi vuotu tagaperin mies osti itselle kandelehen, da sit omil käsil azu jouhikon. Nyky internetan kautta hän itse tuttavuttau toisi nuori karjalan kielih, perintöllisih kulttuurah da muziku soittimih. Evgenia Marionkina jatkau. Tämä on mun ensimmäinen jouhiku luajan sen itse, PDSP, erähatozat koivuspäi, kielet jouhispäi. Andrei Ponomarev ei käynyt musiikkikoulua eikä oppinut soittimien rakentamista, vaan soitti basso rock -bändissä. Kuusi vuotta sitten nuori mies osti huvikseen kanteleen, sitten toisen ja sitten kuuli jouhikon. Kerran kuulin jouhikon soitantua, tahtoin oppia soittaa itse. Jouhikon iäni mustoitti minulle viulun iäntö, ga se on chamembi. Enne tahtoin ostaa jouhikon, ga sit pietin luadisen itse. Rovoin kois omas pertis, avuksi minulle oldih moiset brujat, kui pila, pallu, taltu, kirves, veitsi, kulmu viivatin. Azumah jouhikkoa opastuin internet-videoin, da knigoin avul. Uhten jouhikkoin azundak menou kaks kuudu. Viime talvena Andrei rakensi vielä toisen jouhikon, tällä kertaa kuusesta. Minun mielestä pedajankki on parempi ruodua, da ei iäni on toinen. Joka soitimil on oma iäni. Nykyi minä soitan toisel jouhikol paksumbaite migu ensimmäisel. Kun tekee mieli, Andrei menee soittamaan metsään. Se rauhoittaa. Ensin nuori soitti itsekseen, nyt hän ottaa videoita ja julkaisee ne verkoon toisten kuunneltaviksi. Olen 32 vuotta. Olen kostamuksespäin. Tiegi olen roinuhes. Minun vabuda diedoi ollah karjalaiset. Hyö ollah kont pohjan piirispäin. Olen kuin minä karjalainen. Viksä minäkin olen karjalainen. Andrin mummo ja vaari puhuivat kotona livviä, muttei se kiinnostanut nuorta. Hän ystävystyi karjalan kieleen ostettuaan ensimmäisen kanteleensa. Mummo on jo nukkunut pois ja Andrei puhuu karjalaa vain vaarinsa kanssa, jolla on jo pitkää ikää. Nyt Andrei postaa verkossa karjala-aiheisia videoita ja valokuvia, koska haluaa näyttää muille nuorille, että on kiva puhua äidinkieltään, tuntea juurensa ja olla karjalainen. Evgenia Marionkina, Aleksandr Rodin, Jelena Mielnikova, Viestit, Karjala, Kostamus.
Joensuun museet tavatti homatverijat kävijöille jo kesäkuun alus. Linnan museet aktiivisesti kehitetään kansainvälistä ruodua. Muga onni taidehmuseen ruoda on yhteis Karjalan taidehmuseen kel. Mittustu projektu on etodavutita, da mida voibi nähtä Joensuun taidehmuseas. Tarkempaa seh nähti meidän toimittajalle sanali Joensuun museeloin projektu koordinuattoru Sami Tanskanen. Hei Sami! No terve. Olisi hienoa tietää Joensuun ja Petroskoin museoiden yhteistyöstä. Milloin se alkoi? Sehän on ollut jo käynnissä pitkään ja meillä on ollut eri hankkeita. Eri hankkeita ja yhteistyötä on ollut Petroskoin, Karjalan tasavallan taidemuseon ja sitten Joensuun museoiden kanssa. Molempien museoiden, mutta myös taidemuseon tietenkin. Tässä hankkeessahan me havahduttiin ehkä siihen, miten paljon yhteistä meillä on, että kiinalaismatkailu on nousussa molemmilla puolilla, niin Venäjällä kuin Suomella ja sitten niin Pohjois-Karjalassa kuin Karjalan tasavallassa. Ja kun meillä yhteistyö ja kontaktit on jo olemassa, niin oli melko helppo lähteä sitten suunnittelemaan tätä yhteistä projektia, kun tietenkin tiedämme, että Karelia CBC, joka on Euroopan unionin, Suomen ja Venäjän yhteisrahoittama tämmöinen ohjelma, niin sehän on meille niin kuin nakutettu tämmöinen mahtava ohjelma siis meidän kahdelle museolle. Mikä teidän yhteinen projekti on tällä hetkellä menossa? Museot tähtäimessä tai Museums in Focus -projekti on lähtenyt meillä käyntiin tämän vuoden alusta ja meillä on tosissaan pääpartneri, se on Karelia CBC-projekti, eli tämmöinen ylirajainen Pohjois-Karjalan, nytten tässä projektissa Pohjois-Karjalan ja sitten Karjalan tasavallan välinen projekti, jossa pääpartnerina meillä on Karjalan tasavallan taidemuseo Petroskoissa ja sitten me ollaan tässä projektissa partnerina. Eli meillä on oma osuus tästä projektista, meillä on samat tavoitteet, mutta sitten meillä on oma osuus ja tehdään omat sisällöt tämän projektin tavoitteiden mukaisesti. Joensuun museolla muuta kansainvälistä toimintaa meneillä? On. Meillä on useampiakin oikeastaan hankkeita meneillään. Meillä on myös Karelia CBC-hankkeita kuin myös sitten muita hankkeita ja on ollut myös aikaisemminkin EU-hankkeita. Ja sitten tietenkin kansainvälistä yhteistyötä. Museothan ovat hyvinkin kansainvälisiä kaikkialla, että paljon kansainvälistä yhteistyötä sekä myös maan sisällä verkostoja museoiden välillä. Meillä oli yhteistyöprojekti muun muassa oli semmoinen, joka oli Latviassa ja Suomessa Pohjois-Karjalan museon ja taidemuseon kanssa. Ja erilaisia projekteja on ollut kyllä. Ja sitten tietenkin matkailijoita käy meillä paljon ja yritetään parhaamme mukaan olla myös sillä tavalla kansainvälinen. Joensuun museo on avannut ovensa taiteen ystäville. Kuinka ilahdutatte heitä? Aukioloajat on supistetut ja kaikki näyttelyt ei ole auki taidemuseossa. Esimerkiksi meidän vaihtuva näyttely on auki, kuten myös Pohjois-Karjalan museossa, jossa myös päänäyttely on auki. Mutta me ollaan saatu kävijöitä, tietenkin pidetään meidän rajoitukset, mitkä meillä on ohjeistettu, mutta se on meidän näkökulmasta todella tärkeää, että meidän vaihtuvat näyttelyt, jotka valitettavasti nytten koronapandemian takia, niin eivät saaneet sitä kesäyleisöä tässä toukokuussa, huhtikuussa, kun nämä näyttelyt juuri aukesi vähän aikaa ennen sitä tämän vuoden alussa, niin nytten on ihmisillä mahdollisuus päästä vierailemaan meidän vaihtuvissa näyttelyissä. Ja Pohjois-Karjalan museossa myös meidän matkalla Karjalassa kulttuurihistoriallinen perusnäyttely on myös auki. Voisitko kertoa Joensuun taidemuseosta ja sen historiasta? Joensuun taidemuseo tosissaan on sellaisessa rakennuksessa, joka valmistui 1800-luvulla. Se on yksi ainoista Joensuun katukuvan uusrenessanssityylisistä rakennuksista ja moni sanoo, että se on Joensuussa helposti löydettävä rakennus. Se alun perin toimi poikalyseona, eli koulurakennuksena ja vähän aikaa myös sotasairaalana sodan aikaan, mutta nythän se on sitten 1900-luvun keskivälissä se on siirtynyt sitten taidemuseon käyttöön. Nythän meillä on tosissaan kolme kerrosta siellä. Meillä on pohjakerroksessa vaihtuvat näyttelyt. Nyt siellä on tämä Rolando ja Siv Pieraccinin kokoelma, joka on
nytten auki. Ja sitten on toisessa kerroksessa on tämä paikallisen taiteen sekä myös Onni Okkosen. Meidän taidemuseon nimihän on Taidemuseo Onni, joka tulee meidän yhden päälahjoittajan kautta, joka on lahjoittanut meille antiikin kokoelman ja Madonna-kokoelman, eli tämmöistä myös kirkkotaidetta. Ja sitten meillä on kolmannessa kerroksessa on myös oikeastaan Okkosen kokoelma, Onni Okkosen kokoelma, eli kiinalaisen taiteen kokoelma sekä sitten ikonihuone, ortodoksista ikonitaidetta, mitä on oikeastaan myös meidän partnerilla, että meillä on paljon yhteistä meidän tässä projektissa kahdella partnerilla. Mikä on museonne kalliimpia aarteita? Nyt minä en ole siinä välttämättä asiantuntija, että mikä on arvokkain. Et tietenkin siis meillä on kaikki ylpeästi sanotaan, että kaikkihan on korvaamatonta meidän museoissamme. Vanhimpia, jos sanotaan vanhimpia teoksia, niin meillä on tosissaan kiinalaisessa kokoelmassa, mutta erityisesti antiikin ja Madonna-kokoelmassa. Madonna-kokoelmassa on muun muassa Bernardo Dattin alttariteos, josta olikin meidän sosiaalisessa mediassa pieni julkaisu vähän aikaa sitten. Tunnetuimpia teoksia meillä on mahdollisesti juuri Albert Edelfeltin Virginie tai Pariisitar. Edelfelt oli yksi suuri suomalainen taiteilija, kuvataiteilija, ja Virginie on meidän tuotteissamme, meidän kävijä näkymissämme on se ehkä tunnetuin teos meidän taidemuseossa. Mitä uusia projekteja suunnittelette? Semmoinen iso prosessi, mikä meillä on tässä käynnissä kaikissa Joensuun museoissa, on tämä uusi museokonsepti. Eli nyt kun vuosi on 2020, vaikka on hyvin erikoinen vuosihan tämä on ollut, vaikka toivottiin isoa, niin sitten on ollut paljon kapuloita matkassa tänä vuonna, mutta suunnittelemme siis uutta konseptia Joensuun museoille. Mikä on museon tarkoitus kulttuuriympäristössä, mikä on museon tarkoitus näyttelyissä, ja suunnitellaan myös sitä tulevaa strategiaa. Eli se on ollut ehkä tänä vuonna se keskeisin uusi suunnitelma, on ollut se museostrategia tälle seuraavalle vuosikymmenelle. Ja tämähän Karelia CBC-projekti, mikä meillä nyt on museot tähtäimessä, niin on mainio myös, koska sehän yksi tavoite siinä on tämä hyvä kulttuuriympäristö, vetovoimainen kulttuuriympäristö on yksi keskeinen tavoite siinä. Kiitos keskustelusta ja hyvää jatkoa. No niin, kiitos. Tänäpäin pitkä aikaisen karantiinan jäljessä rahvahan nieraloin taloi tuosta avua omat veriät kävijöille. Taloi soibi tuttavuu anukselaisen nieroniekoen osutteluh. Anuksen mua on rikas nieroka hilmuastirjoloil, kudu atmalte tahkudua, nieglo, ommella, kirjondua, luodie tyttilöi kankahas, sago azoteksi tuohes da puus. Anuksen piris on sälyön yhde kehitynnuh pada nieka niero. Anukselaisen muastirjoloin osuttelu rahvaha nieroloin talois oli avattuvie kevät kuus, ga ehti ruodua vai yhten päivän. Ava jäisizgi ei uluh eia rahvasto. Osuttelu on omistettu Karelan tasavallan suandeli vuosi päivälle. Tie voi bi tutta vuok 18 anukselaisen muistirin nieroloih sagoi nähtä hiian ruodoloi. Yhtällä rahvahal pidel noudua turvallisuus siendelöi. Samal aigo zuala sou olla vai kaksi hengi. Pidel guhil uldas muaska de käsinehet. Uzuttelu jatkau omaa ruodoi viiendehtostu pevessah elokuudu. Pana Järven kansallisessa puistossa kasvaa kaiken mustu kasvii da kukkua. Erehät olla harvinaiset. Niiden joukos on neidon kengy, kuten nykyään kukkiu. Muise nimen neidön kengö sai kukan muvon mugah. Se mustoi tau kengiä. Neidön kengö kuuluu Karelan davinen ruskih knigah. Kukko kasvau Euroopas. Sida voi bilöyde merel kohtil mečis niityljöl megilöl de suon reunois. Neidön kengö ei varoa pakkazi. Sendeh sida vie sanotah pohjas orhideiksi. Kukku on monivuodihine. Kukki ukerran 800 vuvies. Kukkijan neidön kengän fotokuvua lykysti ottua Pana Järven kansallisen puston ruodajua. Demian Alalisto Abuniekua Tatjana Junginua. Meillä taksa kertoo oldih kai uudiset. Kaikki hyviä teille. Nägimisih.